Vielä saadaan väkiluku kasvamaan Kangasniemellä. Heterot hommiin! Heterot hommiin! Heterot hommiin! Ettei rikota lakia. Kyllä. Ettei me vain hommiin tulee lisää syntyvyyttä, lisää äänestäjiä, lisää veronmaksajia. Minäkin haluan saada eläkkeelle. Millä saadaan paikkakunnan väkiluku kasvamaan? Heterot hommiin! Heterot hommiin! Heterot hommiin! Heterot hommiin! Kuka vilkastaa sille? On. Elikkä meidän pitäisi saada vähemmistöoikeudet. Nyt kunnan... Hei, Matti. Elikkä Matti, kun sinä olet kunnanvaltuutettu, sinun pitää ottaa esille tämä asia, että meille vähemmistöillekin löytyisi tiettyjä oikeuksia. Niin, joka ollaan enemmän. Vähän jää kyllä pikkasen piiloon. Me ollaan vähemmistö. Näetkö sä nyt tässä? Vai vain enemmän vähemmistö on täällä nyt marssissa? Pää ei näy. No niin, nyt. Jee, hyvä se. Niin kuin sanoin, mä toivon, että te lähetätte mulle noita kuvia. Kenellä ei ole mun e-mailiin, niin pyytäkö, lähetätte noita kuvia, koska me tullaan tekemään tästä se videokooste tonne YouTubeen. Koska tää on maailman ensimmäinen heteromarssi. No eikä mene tiukalle. Löysiä. On. Jotain vikaa taidoissa, kun olemme tossa. Ilmanko se, jotka jälkeläisiä, kun ollaan niin löysiä miehiä. No. Saisiko meillä kaikki kuvausta varten tähän Branderollin eteen? Niin Kaikki tänne näin. Yhteisfoto. No niin, heterot kuvaa. Niin. Nyt kerrankin pääsette mainostamaan, että olette heteroita. Kyllä. Niin on, aina parempi se on, että nainen on mun vierellä. Muuten se on aika epäuskonnomaista, jos tässä mies vierellä. Miten nyt tässä heterot lähtee hommiin, kun on mies vierellä? No niin, eiköhän se ole siinä. Ja ensisijaisesti minä kiitän kaikkia teitä, jotka osallistuivat tähän marssiin. Ihan oikeesti. Kiitos sulle itsellesi Arille myös. Tää oli hieno juttu. Te olette upeita ihmisiä ja teitä tarvitaan tässä Kangasniemellä. Itse asiassa ei pelkästään Kangasniemen, vaan koko maailmassa koko Suomen maassa löytyy paljon kuntia, paljon pieniä kyliä, missä on koko aika väestön vähennystä. Ja mikä on siihen lääke? No! Heterot hommiin! Heterot hommiin! Heterot hommiin! Heterot hommiin! Älkää nukkuko pommiin, vaan heterot hommiin.